hyvin pitkälti järjestelykysymyksiä. Ei kukaan voinut huomata, että kumman kirjoittamasta oli kysymys. Ei todellakaan. Nyt me yhdistettiin nämä 2 kylttiä. Me tiedämme, että tämä on aika säälittävää tämä meidän Saanko mä lukea tuon yhden lauseen vielä? No. Tästä ei sitten sen enempää, ettei aika mene hukkaan. Kyllä, kiitos. Tuomas, haluatko sanoa jotain? Mä haluan sanoa, että on vielä yksi tärkeä asia jäljellä, nimittäin seuraavaksi meidän Mitä olet aina halunnut tehdä suorassa lähetyksessä -sessio. Okei, eli mennään siis meidän Mitä olet aina halunnut tehdä suorassa lähetyksessä -sessioon, jossa katsojat siis saa esitellä kykyjä, jotka muuten on täysin käyttökelvottomia, mutta meillä niistä on hyötyä. Eli otetaan sisään Tapsa Turusta, mies, joka osaa puhua takaperin. Tervetuloa! Tervetuloa! Sä voit siis kääntää Tapsa lauseita takaperin. Älyk, kyllä. Mennään heti asiaan. Ensimmäinen lause. Bändistä lähti moppitukka. Akut ippum ithäl ätsit nät. Okei, aivan oikein. Yes. Terhillä on tiukka paita. Atiep akkuit no ällihreet. Marko ei lannetta keinuttanut. Tunat tunniek attenial iä okram. Okei, otetaan lopuksi vielä viimeinen vähän vaikeampi. Tässä on 5 sanaa. Se tuli jo äsken. Ei, kyllä se meni ihan hyvin loppujen lopuksi. Tässä on 5 sanaa ja tässä on ehkä vähän niin kuin ulkomaalaisperäisiä sanoja. Esikoiskirjailijat ovat usein luonnevikaisia luusereita. Ati ere sul aisiakiv ennoil tavo tajil jarik sio kise. Loistavaa, Tapsa! Hyvä, Tapsa! Käykää ilmoittautumassa www.nelonen.fi/he. Siellä pystyy ilmoittautumaan. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Viikon päästä taas nähdään. Kiitos Tapsa, kiitos Marko, kiitos Arja, kiitos Terhi totta kai. Okei, kiitos siellä. Hyvää illan jatkoa. Moi moi! Ensi viikkoon. Ari pahoittelee eteen.